No niin, olemme saapuneet tänne Petronassin kaksoistornien juurelle. Olen noin 200 metrin päässä torneista, koska aika vaikea on saada näin korkeita tornia kuvaa, ellei kävele kauemmaksi. Toi välisilta sijaitsee kerroksessa 40 ja tornien korkeus on 452 metriä. Ovat edelleen maailman korkeimmat kaksoistornit. Vuoteen 2004 asti olivat myös maailman korkein rakennus. Korkeutta 452 ja nykyään hän on torni jossain muualla, jonka korkeus on 501 metriä. Täällä Kuala Lumpurissa kaikki rakennukset, virastot, toimistot ovat erittäin korkeita rakennuksia. Puijon tornilla täällä pääsisi 1500 sijalle vasta. Ja täällä takana on lauma typeriä suomalaisia turisteja, jotka kuvittelevat olevat rikkaita.